Joo, se näyttää hyvältä. Ketä vastaan sä pelaat? Sä tappelet. Kissa tappelu. Sillä on aika pitkät jalat. Au! Kova mimmi. Ja pinoa, niin on tuosta noin vaan. Mikäs tää on? Aha, juopunut kiinalainen tulee. Ja tämmönen super mega. Sensei. Niin, mikä ei tiedä, ei mitään pelätä. Pekkaista, niin ota papalta nekkuun. On näköjään osannut tämmönen. Anna kun vanhempi sukupolvi opettaa. Niin.
Me odotetaan vähän säädyllisemmin kiitos siellä kaupungilla. Niin. Otetaanko me kaksin peli tähän sitten? Joo. Mutta ei oo ketään kuvaamassa. Siinähän nyt makaa.